Very good morning from Finland. Oikein hyvää huomenta. And warmly welcome into our full moon in Virgo meditation broadcast. Ja sydämellisesti tervetuloa tähän neitsyön täydenkuun nettilähetykseen. We are here with Michael in the temple. Olemme täällä Michaelin kanssa temppelissä. And it is very dark and a little bit rainy around us. Ympärillämme on todella ihan pimeää ja vähän sateistakin. Fits so very well to this theme of Virgo. Eli sopii todella hyvin tähän neitsyön teemaan. We have been traveling through the space, actually time and space, having these concrete or consciously created thoughts going through full moon to full moon. Olemme tietoisesti kulkeneet tätä avaruusmatkaamme ajan ja paikan läpi täydestä kuusta täyteen kuuhun. And now we have reached the what we say that Virgo full moon, but the moon itself is in the sign of Pisces. And the sun, which is in the sign of Virgo, is shining upon the face of the moon at the moment. Siis me kutsumme tätä neitsyön täydeksi kuuksi, mutta kuu itsessään on vastamerkissä kaloissa ja sitten taas aurinko neitsyössä, joka loistaa valonsa tuon kuun pinnalle tällä hetkellä. And there is a particular relationship when the full moon is in any sign or when the moon is in any sign. It is affecting the Devic lives. Tässä silloin kun on täydet kuut tai kuu yleensäkin jossakin merkissä, sillä on erityinen vaikutus Deviseen elämän muotoon. So now this type of Devic matter is influenced, which is under the Mercury and the Moon and the Jupiter. Ja tämän tyyppiset deeviset elämänmuodot ovat vaikuttuneita, jotka ovat Merkuriuksen, kuun tai Jupiterin alaisia. The Mercury, which is the exoteric ruler of Virgo, is that kind of energy which is very sharp, intellectual, and it is because it is seeing the details, it creates also a lot of criticism. Kun Merkuriuksen elämänmuodosta on kyse tässä kohdassa, se erittelee, tekee hyvin älykkääksi ja sitten myöskin hyvin kriittiseksi, koska se keskittäytyy yksityiskohtiin. Through Virgo anyway is pouring out the most powerful, the second ray, love, wisdom. Mutta neitsyjen kautta virtaa kaikista voimallisimmin rakkausviisauden aspekti. And thus we have on highest position Jupiter. Ja niinpä meillä onkin kaikista korkeimmalla tasolla, hierarkisella tasolla Jupiter. It rules in hierarchical level. But then for us very important is the esoteric ruler, which is the moon. Mutta sitten esoterisella tasolla on kuu, ja se on meille kaikista tärkein. Thus every time when we have moon somehow related to the signs, we have a particular powerful position to do very deep levels transformation in our substance level. Aina kun meillä on kuusta kyse jossakin merkissä, niin meillä on suora yhteys hyvin voimalliseen toimintaan aineen tasolla. And for us, that is the most important work
how we are working with the lower kingdoms. Ja meille tuo tärkein työ on, kuinka me työskentelemme alempien luomakuntien kanssa. And we have now a strong relationship to the lunar lords. Ja näin meillä on tässä kuukaudessa voimallinen yhteys niin sanottuihin kuuherroihin. Hopefully you had possibility last night to be with Michael, night here in Europe. Toivottavasti teillä oli mahdollisuus olla Michaelin mukana. Eilen you went through the huge scope of different things about Virgo. Kävitte läpi mielettömän suuren mittakaavan, mitä liittyy neitsyeseen. So these keywords of Virgo are familiar to us. I am the mother and the child. I God, I matter am. Minä olen äiti ja lapsi. Minä Jumala. Minä materia olen. And thus we have this very interesting and revealing formula. Ja näin meillä on hyvin syvä ja paljastava kaava. We can see that in some sense, very deep occult sense, the mother type of energy is working through Virgo. Ja me näemme tuosta, että äitityyppinen energia työstyy neitsyen kautta, but also the father type. When we move towards the higher position, mutta myöskin isän kaltainen silloin kun muutumme, kuljemme korkeammalle tasolle. And also the son, the child, ja myöskin poika, lapsi. But because Virgo is one of the signs related to Deva kingdom, we can also have this idea of the twins, the daughter and the son, in one sense related to Virgo, and we can think about that the twins, Gemini, is ruled also by Mercury. Ja kun ajattelemme Deva-evoluutiota, tytärpuolta, niin me näemme ikään kuin nuo kaksoset tuolla lapsen tasolla, tyttären ja pojan. Ja kaksoset itse asiassa merkki, sitä hallitsee myös Merkurius. So we have here authentic recording of Jupiter. I let you just listen. Listen it, and I will put the symbol of the cliff of Virgo. And TK says that yellow is the color of Virgo, even though we have the strong second ray pouring through Virgo. Ja tuossa on tuo neitsyen symboli keltaisena, vaikka neitsyen kautta virtaa tuo toinen säde voimallisimmin. Just reflect the energies of Virgo. Mietiskele neitsyen energioita. And this interesting symbol reminding us from the letter M, magical processes, ja neitsyen symboli M, joka viittaa maagisiin prosesseihin.
Virgo is esoterically the mother of the child, Christ child. Esoteerisesti neitsyt on Kristuslapsen äiti. And therefore the emanator of energies which nourish and aid the growth of the Christ consciousness. Ja sen tähden se, jonka läpi virtaa energiat, jotka ravitsevat ja kasvattavat Kristustietoisuutta. If you think about your own life, could you say that during the month of Virgo, now take a range of many years. Nyt katso vaikka useita vuosia. Oletko huomannut, että neitsyön kuukauden aikana, do you see that somehow you have had some crises? Oletko huomannut, että sinulla on ollut kriisejä? Or is the life all the time full of crises? Vai onko elämäsi aina täynnä kriisejä? But some kind of crisis within, jonkinlaisia kriisejä sisäisesti, during which you see that the soul has been taking deeper grip from you. Josta näkisit, jos sielu on ottanut vähän syvempää otetta itsestäsi. In Virgo we have the relationship, very strong relationship with Aquarius. Neitsyössä meillä on hyvin voimakas yhteys vesimieheen. And when we think about these last signs, Capricorn, Aquarius and Pisces, Aquarius is representing the child aspect. Kun meillä on nuo 3 viimeistä merkkiä, Kauris, vesimies ja kalat, vesimies ilmentää lapsiaspektia. So that's why we have one line related to Aquarius, and it is said that Aquarius is releasing Virgo from her load. Ja sanotaankin, että vesimies auttaa taikka ottaa neitsyjen taakan pois. So let us remember that this strong relationship is, and that's why we see that the moon in Aquarius is in its highest position. In the child, the moon has been lifted into the position how the soul aspect within us really can control the lower self. Ja tuo kuu onkin korkeimmassa asemassa vesimiehessä ja ilmentäen siten, että lapsessa tulee mahdolliseksi kontrolloida tuota alempaa puolta täydellisesti. And then we have Jupiter, which is exoterically relates us to Sagittarius. Ja sitten eksoteerisesti Jupiter liittää meidät taas jousimieheen. And also it is very interesting that behind the second decade of Virgo we found the constellation Centaur, Centaurus. Ja mielenkiintoisesti toisen dekanaatin takaa me löydämme Centaurus-tähdistön. So that is telling us and relates us to the idea of disciples and discipleship, and about service. Ja tästä syystä löydämme koko oppiluuden idean ja palvelemisen idea. So we remember that Virgo is one of the serving signs, ja myös neitsyt on yksi näistä palvelun merkeistä. But also let us recognize this little fish which is hidden here in the symbol of Virgo. Huomioikaamme tuo pieni kala, joka on piilotettu neitsyjen symboliin. The last formation, tuo viimeinen kuvio, where we see
clearly the fish, and the fish is the opposing sign of Virgo and brings the father energies. Ja tuo kalat on neitsyen vastakohtamerkki ja tuo kalojen energioita neitsyeseen. And now we have this beautiful, very full of symbolism, Virgo's image by Jofra. Ja tuossa näemme tuon erittäin hienon Jofran piirroksen neitsyestä. And we look the hand, the right hand, where is this branch of wheat, ja oikeassa kädessä hänellä on vehnän oksa, which is again, when we see the seeds, it is the symbolism of the mother. Ja aina kun meillä on siemeniä, me näemme tuon symbolin äidin within father, isässä, and also the symbolism of bread, ja myöskin leivän symboliikan. And in the left hand she holds the sacred flame, ja oikeassa kädessä, vasemmassa kädessä hänellä on pyhä liekki. This sacred fire or flame, which is in the form of egg, ja tuo munan muodossa oleva tuli is again about the symbolism of birth, something which is growing or something which is seeded, se joku mikä on siemennetty, joka kasvaa, joka on tulossa, something about new, ja jotakin, joka on uutta. And that relationship to new is, in my opinion, very often forgotten in relationship to Virgo. Ja tuo uuden ominaisuus on hyvin monta kertaa unohdettu neitsyen kohdalla. This is the place where when you think about what happens in Leo, kun ajattelet mitä tapahtuu leijonassa. So this is the point when the Horus is released. Tämä on se paikka, jossa Horus vapautetaan. And very strong energies of the sun are influenced. Ja hyvin voimallisesti auringon energiat vaikuttavat. We had the sun sign Leo, and then comes the moon sign Virgo. Meillä oli ensin leijona, joka on tuo aurinkovoimainen energia, ja sitten on kuuenergia neitsyessä. But this new is something which is related to the sun and very strong and energetic connection. Ja tuo on hyvin voimallinen tuo auringon voima neitsyessä. Because of the consciousness, ja se liittyy tietoisuuteen, the growing Christ consciousness, ja tuohon kasvavaan Kristustietoisuuteen. And you see how there is the above the head of angelic being, the star, ja näet, että tuon pään yläpuolella, tämän enkeli-olennon pään yläpuolella on tähti, or the sun, taikka aurinko. And even higher sun, what you can think about this higher point, which is the monad, how Virgo is related to the spark of divinity or God. We have this shining atmosphere behind, and this beautiful blue energy, which is telling about the presence of the love wisdom second ray. Ja tuolla tuo auringon valo
säteilee siniseltä taivaalta, joka viittaa meidät rakkausviisausaspektiin toiseen säteeseen. And the secondary is the most luminous, ja tiedämme, että toinen säde on kaikista valovoimaisin. So in Virgo, even though it is related to the darkness, we talk about it, still Virgo is very full of light, the sign of full of light. Ja neitsyt on hyvin voimallinen, täynnä valoa, vaikka se liittyy myöskin tuohon pimeyteen. Virgo is called the goddess of the two ways. Neitsyttä kutsutaan kahden tien jumalattareksi. I just let you ponder upon that. What kind of ideas comes from you or to you from this idea, goddess of the two ways. Voitte pohdiskella nyt mitä mieleen tulee tuosta ajatuksesta kahden tien jumalatar. The goddess of the two ways, kahden polun tai tien jumalatar. So it symbolizes how Virgo is the Holy Mother principle. Ja se kertoo siitä, kuinka neitsyt on Pyhän Äidin symboli. And also she is the custodian of the Christ life. Ja hän on myöskin
Kristuselämän vartija taikka holhoja. So these two things are very strongly emphasized, and the more we are able to go beyond this exoteric Mercury, the more we are touching the inner Christ life. Mitä enemmän pääsemme tuon eksoteerisen Merkuriuksen ohi, sen enemmän me olemme kosketuksissa Kristuselämän kanssa. This sign is the sixth sign. Tämä on 6. merkki. And the symbol of that is the six-pointed star. Ja tämän symboli on 6-sakarainen tähti. Ancient symbol, portraying as it does the process of involution. Ja se ilmentää involuution prosessia. And also that of evolution carried to the point of balance. Ja täten myöskin evoluutioprosessia, joka tuodaan tasapainopisteeseen. Let us reflect for a while. This whole process, huge process, which is now taking us towards the earlier solar system, when we were aiming deeper into matter. Pohdiskelkaamme nyt tuota prosessia, mielettömän pitkää prosessia, jossa involuutio vei meidät kohti ainetta. And we can see the triangle of which is pointing downwards. Ja voimme nähdä tuon kolmion, joka kulkee tai osoittaa alaspäin. The pilgrimage from the monad. Consciousness is descending. Monadista tietoisuus laskeutuu. The emphasis is upon the forms, ja painotus on muodoissa. When this form is all the time shaped into the better shape, kun tuo muoto koko ajan muutetaan paremmalle ja paremmalle muotoon, tasolle, muodossa. And in that sense, Vulcan is coming to aid, ja siinä mielessä Vulkan tulee avuksi. Molding and shaping all the time the form. Koko ajan muotouttaen
ja tuoden parempaa muotoa. Little by little, the vehicle, the vessel is perfected, ja niinpä pikkuhiljaa tuo käyttöväline tulee täydellistymään, and thus the evolution. The triangle turns upwards, ja tuo kolmio kääntyy ylöspäin. And then in one point it is reached the balance between the two. Ja sitten saavutamme tasapainon näiden kahden välillä. And we can start to see the point in the center. Ja alamme nähdä tuon pisteen keskuksessa. The energy of Libra helps in that. Ja vaan energia auttaa tässä. We start to see the monad. Alamme nähdä monadin. And thus this six-pointed star is one of the symbols of the monad. Ja niinpä tuo kuusisakarainen tähti on yksi monadin symboleista. The Virgin stands for the womb of time and passes the personality, soul, Leo, Virgo, through the three above stages or cycles. Neitsyt edustaa ajankohtua ja vie persona sielun kolmen yllä olevan vaiheen ja jakson läpi. She stands also for the womb of form and for the nurturing mother. Hän edustaa myös muodon kohtua ja hoivaavaa äitiä. Guarding the Christ principle within her own material substance. Suojiten Kristusprinsippiä oman materiansa substanssissa, sen sisällä. And in the fullness of time, she can give birth to the Christ child. Ja ajan täyttyessä hän voi synnyttää Kristuslapsen. Virgo weaves through time. Ja neitsyt kutoo läpi ajan. Virgo symbolizes depths, darkness, quiet and warmth. Neitsyt symboloi syvyyksiä, pimeyttä, rauhaa ja lämpöä. It is the valley of deep experiences, wherein secrets are discovered and eventually brought to light,
Se on syvän kokemuksen laakso, jossa salaisuudet löydetään ja lopulta tuodaan valoon. It is the place of slow, gentle, and yet powerful crises and periodic developments. Se on hitaiden, lempeiden ja silti voimakkaiden kriisien ja ajoittaisten kehitysjaksojen paikka. Which take place in the dark and yet which lead to light, joka tapahtuu pimeässä ja joka kuitenkin johtaa valoon. It is the blinded stage which is found in Masonic rituals. Se on tuo sokea vaihe, joka on vapaamuurareiden rituaaleissa. Which ever precedes the gift of light, ja joka aina edeltää valon lahjaa. And that is the symbolism of the veiled mother. Ja tämä on hunnetetun äidin symboliikkaa. Behind the scenes, the Christ life grows and he is guarded. Näyttämön takana Kristus elämä kasvaa ja sitä vartioidaan. Virgo stands for the womb of time. Neitsyt edustaa ajankohtua. Where in God's plan the mystery and the secret of the ages is slowly matured. Jossa Jumalan suunnitelma, aikojen mysteeri ja salaisuus hitaasti kypsyy. And so we can say we all are Virgo's mothers. Ja niinpä voimme sanoa, että me kaikki olemme neitsyitä äitejä. And with pain and discomfort, and through struggle and conflict, brought into manifestation at the end of the appointed time, ja kivulla ja epämukavuudella, ja taistelun ja konfliktin kautta tuo manifestaatioon määrätyn ajan lopussa.
And then the head center is shining like the sun. Ja niin pääkeskus silloin säteilee kuin aurinko. And we can see the symbol, the appointed triangle on the top of mother. Ja voimme nähdä äidin pään yläpuolella kolmion, joka on ylöspäin. The states of glorification of Mary. Ja Marian kruunauksen kohtaa. And we see on the vestment of Virgin full of the symbols of Virgin soul, the union between the mother and the son. Ja näette äidin mekossa, joka on täynnä Virgin soul symboleja, äidin ja pojan yhteyttä. Then the creation is happening. Thus the vestment very often symbolizes the creation. And now the creation is happening from the consciousness of union. Ja silloin tuo muoto luodaan ykseyden pisteestä. And that is our story. Ja tämä on meidän tarinamme. In this time and space, as a group, we are representing the Holy Mother. Ryhmänä me edustamme tässä ajassa nyt Pyhää Äitiä. And we should create from the point of union. Ja meidän tulisi luoda ykseyden pisteestä. In this long process of development, tässä hyvin pitkässä kehityksen jaksossa, I hope we have now some kind of a connection in our minds. This huge process which is happening under Virgo. Toivottavasti saamme nyt jonkunlaisen otteen tuosta pitkästä prosessista, joka tapahtuu neitsyössä. And how important the Virgo is in relationship to other signs too, as the Pisces is the one which is taking from all signs. We can say that Virgo is giving for the all signs. Jos ajattelemme vastamerkkiä kaloja, että se ottaa kaikilta merkeiltä, voimme ajatella, että neitsyt antaa kaikille merkeille. There are three principal signs connected with the Christ principle in this world period. On 3 päämerkkiä, jotka liittyvät Kristusprinsiippiin tänä maailman kautena. Virgo, which is indicating gestation. Neitsyt, joka ilmentää raskautta. Covering 9 signs from Virgo to Capricorn, including Virgo. Kattaen 9 merkkiä neitsyestä kauriiseen, mukaan lukien neitsyeen. Capricorn, which indicates labor. Kauris, joka ilmentää synnytystä. 3 signs from Capricorn to Pisces until the 3rd initiation, including Capricorn. Kattaen 3 merkkiä kaurista kaloihin 3. vihkimykseen asti, kauris mukaan lukien.
and the Pisces, which symbolizes the birth. Ja kala, joka symboloi syntymää. Appearance of the world's savior. Maailman pelastajan ilmentyminen. Again, when we think about the ideas in Virgo, taas kun ajattelemme näitä neitsyössä olevia ideoita, we look, it is the period of the hidden germ of spiritual life. Me löydämme
että neitsyössä löytyy henkisen elämän kätketyn siemenen kausi. Germ of a spiritual life, hidden germ, kätketyn siemenen, henkisen elämän kausi. And the period of the active germ of a spiritual life, ja myöskin henkisen elämän aktiivisen siemenen kausi. We can see that how Virgo is always active in outer things, correcting things, organizing and constantly trying to make something better. Me näemme, kuinka neitsyt toimii aktiivisesti koko ajan pyrkien tekemään kaiken paremmin. It is like the Mary and Martha. Se on kuin Martta ja Maria. Mary is always indicating towards that hidden, glorious spiritual life, when Martha is doing the outer things. And when they are in balance, we see both of them are needed. Kun ne ovat tasapainossa, näemme, molempia tarvitaan. This is God in action in one sense. Näemme Martassa Jumalan, joka toimii in outer world, ulkoisessa maailmassa, and Mary who goes into the cave, ja Maria, joka taas menee luolaan, to the cave of birth, tuohon synnytysluolaan. So we have a gestation in the early stages. Me näemme raskauden varhaisissa vaiheissa. And then the states of quickened life, ja nopeutuvan elämän vaiheessa. The states of probation or awakening. Me näemme tuon koeajan tai heräämisen vaiheen. And now in humanity, we can see the both ways going on. Ja ihmiskunnassa me näemme samankaltaista, joka tapahtuu. Let us now support this inner germ of spiritual life. Tukekaamme nyt tuota sisäisen elämän kätkettyä siementä and of awakening, ja heräämistä. The full moon is in about
35 minutes, noin 35 minuutin päästä on täyden kuun hetki. So we start to really go and within and turn towards consciously towards hierarchy. Pyrimme kääntymään todella vahvasti sisäänpäin ja kääntymään kohti hierarkiaa. We remember how Master DK told us that he is going to be present during the full moons. Muistatte, kuinka mestari DK sanoi, että hän tulee olemaan läsnä täyden kuun aikoina. He also promised that he is aiding us. Hän lupasi, että hän auttaa meitä. Let us align with Master DK. Virittäydy nyt mestari DK:hon. And horizontally with the world group. Ja horisontaalisesti maailmanryhmän kanssa. Being aware of the coming festival week of the New Group of World Servers. Olen tietoinen tulevasta juhlaviikosta, maailmanpalvelijoiden juhlaviikosta. Strengthen your triangles. Vahvista kolmioitasi. Align with your lineage. Virittäydy nyt omaan linjaasi. The greater ones who are walking before you, niihin jotka suurempiin, jotka kulkevat edelläsi, ja sitten taas niihin, jotka kulkevat perässäsi, jolle sinä olet vastuussa. And to those whom come behind you, to whom you are responsible for. In your own way and in your own place, you are privileged to establish a contact. Omalla tavallasi, omalta paikaltasi olet etuoikeutettu luomaan kontaktin. With the 7 Johans of the race, the 7 heads of the ashrams, 7 säteinen Johaniin, 7 ashramin päälle, johtajiin. See Ray ashrams as great centers of energy. Näe säde-ashramit suurina energiakeskuksina. As a sphere of radiant magnetic light. Säteilevinä magneettisina valon sfääreinä. All of them receiving light via the Christ. Niiden kaikkien vastaanottaen valoa Kristuksen kautta. At a focused point of tension and as an expression of our group love, let us salute the 7 Johans. Keskittäytyen sisäiseen ja ryhmän rakkauteemme, ilmaistuna tervehtikäämme. At the center of the first ray ashramic sphere, Master Moria. Ensimmäisen ashramin sfäärin keskuksessa mestari Moriaa.
emanating the red light of will and power, vuodattaen tahdon ja voiman punaista valoa. Master Kutumi at the center of the second ray ashramic sphere. Mestari Kutumia toisen säteen ashramin sfäärin keskuksessa. Emanating the indigo light of love wisdom, vuodattaen rakkausviisauden indikon sinistä valoa. Paul the Venetian at the center of the third ray ashramic sphere. Paul venetsialaista kolmannen säteen ashramin sfäärin keskuksessa. Emanating the green light of creative intelligence, vuodattaen luovan älykkyyden vihreää valoa. Seraphis Bay at the center of the fourth ray ashramic sphere. Seraphis Baytä neljännen säteen ashramin sfäärin keskuksessa. Emanating the golden yellow light of harmony through conflict, vuodattaen harmonian konfliktin kautta kullan keltaista valoa. Master Hilarion at the center of the fifth ray ashramic sphere. Mestari Hilarionia viidennen säteen ashramin sfäärin keskuksessa. Emanating the radiant orange light of science and concrete knowledge, vuodattaen tieteen ja konkreettisen tiedon loistavaa oranssia valoa. Master Jesus at the center of the sixth ray ashramic sphere. Mestari Jeesusta kuudennen säteen ashramin sfäärin keskuksessa. Emanating the holy rose light of idealism and devotion, vuodattaen idealismin ja antaumuksen pyhää roosaa valoa. To the unnamed seventh ray Chohan, nimeämättömälle seitsemännen säteen Chohanille at the center of the seventh ray ashramic sphere, seitsemännen säteen ashramin sfäärin keskuksessa. Emanating the radiant violet light of order and magic, vuodattaen magian ja järjestyksen säteilevän violettia valoa. To the three great ones, kolmea suurta ylevää, Bodhisattva, Manu and Mahachohan, forming a triangle of synthesis, muodostaen synteesin kolmion. To the three Buddhas of activity,
Sananda, Sanaka, Sanatana. To Sanat Kumara, our Father, as an emanation of our planetary logos. Sanat Kumaralle, isällemme, planeettamme, logoksemme, emanaatiolle. In deep alignment with the Christ life, syvässä Kristuselämän virittäytymisessä, we stand with the presence of the Christ and calling him. Seisokaamme Kristuksen energiassa läsnäolossa kutsuen häntä. We have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya, ole läsnä meissä.
Now we reflect some mysterious ideas in Virgo labors of Hercules. Nyt katsomme joitakin mysteerisiä ajatuksia, jotka liittyvät Herkuleksen työhön neitsyessä. We have the Amazon group. Meillä on tuo Amazonien ryhmä. The queen who stood upon the steps of the high altar, wearing the girdle given by her by Venus, queen of love. Amazonien kuningatar oli alttarilla korkealla ja hänellä oli vyö, joka oli Venukselta annettu. The girdle was a symbol of unity, achieved through struggle, conflict, strife. Ja tuo oli saavutettu ykseyden symboli, joka oli tullut pitkän konfliktin ja kamppailun tuloksena. A symbol of motherhood and of the sacred child, joka oli äitiyden ja pyhän lapsen symboli. To whom all human life is truly turned, jota kohti koko elämä kääntyy. Word has gone forth, said she, that on his way there comes a warrior whose name is Hercules, a son of man and yet of son of God. To him I must give up this girdle which I wear. Sana on mennyt, hän sanoi, on tulossa soturi Herkules nimeltään, ihmisen ja samalla Jumalan poika, jolle minun täytyy antaa tämä vyö. Shall we obey the word, O Amazons, or shall we fight the word of God? Tottelemmeko sanaa Amazonit vai taistelemmeko Jumalan sanaa vastaan? And as they listened to her words, and as they pondered their problem, again a word went forth, saying that he was there, the warrior, ahead of time, waiting without the cease the sacred girdle of the fighting queen. Ja kun he mietiskelivät ongelmansa, taas sana tuli ja sanoi, että hän oli siellä ennenaikaisesti odottaen, että hän voisi ottaa pyhän vyön taistelevalta kuningattarelta. And this brings us into the mystery of sacrifice. Ja tämä vie meidät uhrautumiseen symboliin. The sacrifice energies which are pouring through the first second age, and behind it that we find the constellation Coma Berenices. Ja tuo uhrautumisen energia virtaa tähdistöstä Coma Berenices ensimmäisen dekanaatin neitsyjen kautta. And Hercules comes, and tears
the girdle from Amazon Queen and kills her. Ja Herkuleksen tietoisuus riistää tuon vyön Amazoni kuningattarelta. Ja hän tappaa kuningattaren. Behind the second decanate we have Centaurus. Toisen dekanaatin takana meillä on Centaurus. When the desire body is rampant, jossa tuo halukeho voi juosta valtoimenaan, and kill the Christ within by the lower desire, ja surmata Kristuselämän alemman halun takia. And that happened to Hercules, ja tämä tapahtui Herkulekselle. Does it because the girdle is the symbol of purity and the oath? Tapahtuiko niin, koska vyö on symboli valasta, of chastity, siveyden valasta? Is this indicating Hercules that he was failing in sexual appetites? Vihjaako tämä, että Herkules epäonnistui alempien halujensa, seksuaalisten halujensa takia? There are stories or the story how Mary was given the girdle from heaven. On tarina, jossa kerrotaan, että Maria antoi tuon vyön taivaista, which is representing the vows of poverty, chastity and obedience. Silloin kun ihminen antoi köyhyyden, siveyden ja kuuliaisuuden valan. The battle that we are directed in. Tuo taisto, johonka meidät viedään. Through many incarnations, hyvin monien inkarnaatioiden läpi. But when the consciousness has been taken a grip, mutta silloin kun tietoisuus alkaa ottamaan otteen, the Hercules within, Herkules itsessämme, is now before the altar as was the Amazon Queen. Nyt Herkules polvistuu alttarin edessä, kuten Amazoni kuningatar.
the center, which is carrying the lupus upon the altar in Sagittarius. Silloin kun Kentaurus tuo lupuksen, jonka se on metsästänyt alttarille Jousimiehessä. When we become poor of our pride, kun me tulemme köyhiksi ylpeydestämme. When we become snow white of chastity, kun me tulemme lumivalkoisiksi siveydessä. And we become fully obedient to the soul, kun me tulemme täydellisen kuuliaiseksi sieluillemme. Then the girdle of the Virgin is given. Silloin tuo vyö, neitsyen vyö annetaan. The symbol of love of Venus. Venuksen rakkauden symboli. And then we can say that the energies of puberties behind the third decanate is really pouring in. Ja silloin puoteeksen energia tulee kolmannen dekanaatin takaa. Holding the promise of the future, the one who is coming, pitäen lupauksesta tulevaisuudessa, hänestä, joka tulee. The Savior in Pisces who frees humanity, tuo vapauttaja kaloista, joka vapauttaa ihmiskunnan. From subservience to the form, aineeseen kiinnittymisestä. And we go with these thoughts into welcoming the full moon moment. Ja kuulemme kiittäen kohti täyden kuun hetkeä. Holy Mother. And welcome the energies of Holy Spirit to pour through the group, toivottaen Pyhän Hengen energian, joka kulkee ryhmämme kautta.
am the mother and the child. I God, I matter am. Minä olen äiti ja lapsi, minä Jumala, minä ainetta olen. We have been asked by our beautiful friend Iris Spellings to hold the UN High-Level Forum on the Culture of Peace in the Light. Meitä on pyydetty rakkaan ystävämme taholta pitämään YK:n High-Level Forum on the Culture of Peace valossa. So we all align with this culture of peace. Virittäytykäämme nyt kaikki rauhan kulttuuriin. Empowering and transforming humanity. Vahvistaen ja transformoiden ihmiskuntaa. We join with this global thought and we visualize. Virittäydymme globaalisesti tähän koko ajatukseen, visualisoimme. We the peoples are creating a relational resilience. Me ihmiset luomme verkoston, suhteiden verkoston, connecting each to each, yhdistäen jokainen toinen toisiimme. From heart to heart, sydämestä sydämeen, all around the world, ympäri maaplaneetan. Holding space for the global movement for the culture of peace, a culture of heart, ylläpitäen sisäisyydessämme globaalista rauhan kulttuurin liikettä, sydämen kulttuurin liikettä. Let us welcome the Prince of Peace. Toivotakaamme rauhan prinssi tervetulleeksi. And let us visualize how he walks into the world, empowering and transform humanity. Ja näe, kuinka hän kulkee ihmiskuntaan kaikkialle, voimistaen,
ja transformoiden ihmiskunnan. In Virgo, the purpose for which form life exists begins to be realized. Neitsyössä tarkoitus, jota varten muoto, elämä on olemassa, alkaa tulla tietoiseksi. And the desire for personality satisfaction begins to change. Ja halu persoonalliseen tyydytykseen alkaa muuntua. And the desire of man for interior recognition of the indwelling Christ begins to assume increasing control. Ja ihmisen halu sisällä olevan Kristuksen sisäiseen tunnistamiseen alkaa saada lisääntyvää kontrollia. Until the inner spiritual reality is eventually released from the thraldom matter, kunnes sisäinen henkinen todellisuus vapautuu lopulta aineen orjuudesta and becomes manifest in its own true nature in the world, ja alkaa manifestoitua ja manifestoida omaa todellista luontoaan maailmassa. The three earth signs, Taurus, Virgo, Capricorn, they are related to each other in peculiar way in connection with the non-sacred planet, our Earth. 3 maamerkkiä, Härkä, Neitsyt ja Kauris, liittyvät toisiinsa erikoisella tavalla yhteydessä epäpyhään planeettaamme Maahan. The relation with which we are concerned is that of the meeting and fusion of the energies of these three signs upon the earth. Yhteys, jonka kanssa olemme tekemisissä, on näiden 3 merkin energioiden kohtaaminen ja yhdistyminen maassa. And their effect upon the kingdoms in nature, which our earth manifests, ja niiden vaikutus luomakuntiin luonnossa, joka maamme manifestoi.
And now, just few minutes after the full moon, let us now direct consciously the energies of Virgo into the lower kingdoms as a group. Nyt ryhmänä kääntykäämme alempiin luomakuntiin ja tietoisesti kanavoimakaamme energioita alempiin luomakuntiin. Now, when the desire of man turns towards the recognition of the indwelling Christ, nyt kun ihminen halu alkaa tunnistaa Kristuksen sisäisyydessään, the three lights becomes important. The Taurus, which is releasing the light of knowledge, ja 3 valoa tulee tärkeäksi. Tietoisuuden valo, tiedon valo, jota härkä vartioi. The light of wisdom, which Virgo is the guardian. Ja viisauden valo, jota neitsyt vartioi. And the light of initiation in Capricorn. Ja vihkimyksen valo Kaurissa. All this, however, takes place and must take place upon what is esoterically called the radiant surface of the earth, the plane of form. Mutta kaiken tuon täytyy tapahtua siellä, mitä kutsutaan maan säteileväksi pinnaksi muodon tasolla. The assumption or glorification of the Virgin has not yet taken place, and the raising up of the substance is not yet realized. Neitsyön taivaaseen astuminen tai kirkastuminen ei ole vielä tapahtunut, ja aineen kohottaminen ei ole vielä toteutunut. But let us imagine the glorification of the true Virgin Mary, our planet Earth. Mutta nähkäämme se todellinen Neitsyt Maria, meidän maaplaneettamme. Nähkäämme maamme kruunattuna, the Virgin Mary, crowned, glorified, symbolizing that humanity in one day will be glorified. Tämä symboloinen, että
maaplaneetamme tulee olemaan pyhitetty jossakin kohdassa ja ihmiskunta. The Great Invocation.
Thank you, dearest friends. Kiitämme rakkaat ystävät. Now we have gone through this meditative process in Virgo. Nyt olemme menneet tämän mietiskelyprosessin läpi neitsyessä and contemplating some of the aspects in Virgo ja joitakin aspekteja käyneet läpi, mitä tapahtuu neitsyessä. We wish you a beautiful full moon day. Toivotamme teille oikein kaunista täydenkuun päivää. Today we are not having the Soul of Nation meditation because of the full moon. Meillä ei ole tänä päivänä tuon Ask-projektin kansojen sielu mietiskelyä, koska on täysikuu. Tomorrow we start at 5 a.m. GMT with meditation of invoking money for hierarchical purposes. Ja huomenna on kello 8 Suomen aikaa. Kutsumme varantoja hierarkisiin tarkoituksiin. But let us all keep this beautiful alignment. Pitäkäämme tämä kaunis ykseys and generate these powerful energies of Virgo, which are really, really loving when we are able to align with the Holy Spirit. Kun pystymme virittäytymään pyhän henkeen, toteamme neitsyen energiat, jotka ovat hyvin rakastavat. So this is helping us to come along if we are not using the exoteric Mercury and criticism, but we are using now our soul qualities. Ja me pääsemme yhteisymmärrykseen kaikkien kanssa, kun käytämme sielulaatujamme, emmekä Merkuriuksen konkreettisia energioita, kritiikkiä. So now we have just beautiful symbolism behind us. We started in the darkness, but now sun has been rising here. It is shining, it is coloring the pine trees which are around us. They are reddish, and we can see the beautiful blue sky. Täällä etelässä nyt on aivan uskomattoman kaunis aamuhetki. Aloitimme pimeydessä, mutta nyt valo on vapautunut. So the light has been released. Nyt valo säteilee. Lots of blessings, lots of love, lots of gratitude to all of you. Now namaste from Finland. Paljon kiitosta ja siunauksia ja rakkautta kaikille. Namaste täältä etelästä.